Joka päivä kuluttajia pommitetaan tuhansilla markkinointiviesteillä. Vanhanaikainen outbound-markkinointi, kuten häiritsevät TV-mainokset ja suora markkinointi puhelimella, eivät enää toimi. Miksi? Nykyään on paljon erilaisia keinoja estää markkinointiviestejä. Ihmiset pystyvät nykyään tarkemmin määrittämään, mitä viestejä suostuvat vastaanottamaan. Niinpä outbound-markkinointi ei enää yksinkertaisesti toimi. Nykyään kannattaa houkutella asiakkaita tarjoamalla arvokasta lisätietoa. Tällöin käytetään inbound-markkinointia. Inbound-markkinoinnissa tarjotaan asiakkaille lisäarvoa antavaa sisältöä ja tehdään heistä elinikäisiä kanta-asiakkaita. Tämä onnistuu käyttämällä sosiaalista mediaa, hakukoneoptimointia ja vuorovaikutteisella työkalulla. Kirjoitamme mukaansa tempaavaa sisältöä, joka sisältää tehokkaita avainsanoja. Tuotamme kiinnostavia videoita, hakukoneoptimoimme sivustomme sisältöä ja mainostamme tuotteitanne sosiaalisessa mediassa. Luomme laskeutumissivuja, jotka edistävät asiakkaiden hankintapäätöksiä. Julkaisemalla oikeaa sisältöä oikeassa paikassa ja oikeaan aikaan markkinoinnista tulee tehokkaampaa. Me myös analysoimme markkinointikampanjan onnistumista ja tutkimme, mitkä osa-alueet vaativat hienosäätöä. Inbound-markkinointi on tehokkaampaa ja tuottaa enemmän ostavia asiakkaita. Ja mikä parasta, se maksaa noin 60% vähemmän kuin outbound-markkinointi. Tarjoamme asiantuntevan tiimin, jolla on monien vuosien kokemus markkinoinnista. Me pystymme tuottamaan yrityksellesi enemmän näkyvyyttä, tyytyväisiä asiakkaita ja ennen kaikkea myyntiä. Emme tarjoa pelkästään enemmän liikennettä, vaan tarjoamme kannattavaa liikennettä yrityksesi kotisivuilla. Ota yhteyttä ja keskustellaan, miten voimme auttaa yritystäsi menestyä.